Olen täällä testailemassa tätä Garminin Strikercastia pilkkihommissa ja pitää kyllä sanoa, että on kyllä positiivisesti yllättynyt, miten hyvin pelaa. Tuolla on nyt pilkkijigi tuolla uiskentelee tämmössä tuolla pohjan läheisyydessä ja hyvin näkyy tuo leikarikki, mikä on sitten tuossa muutaman 10 senttiä sen jigin yläpuolella. Tää on kyllä tosi hyvä. Muusta ei tarvitse huolehtia kuin että kunhan näytössä, eli puhelimessa tai tabletissa esimerkiksi, niin pysyy hyvin virta. Eli varavirtalähe on kyllä melkein oltava. Tai sitten pitäisi saada lämmitettyä tuo akku. Että kovemmalla pakkasella, mitä viime talvena ainakin kokeilin, niin hirveästi söi virtaa tällä puhelimella. Tuolla se Strikercasti GPS-versio uiskentelee tuolla avannossa ja kun tuossa näkyy tuossa näyttötallennuksessa, että miten hyvin se piirretään, niin tosi hyviä. Äsken käytin ihan tuommoista 4 gramman vai 3 gramman pikku mormuskaa tuolla 10 metrin vedessä, niin aivan täydelleen näyttää. Että on kyllä ihan tosi tarkka. Ja tätä saa kyllä hyvin säädettyäkin. Periaatteessa pilkkivehkeeksi, niin tämmöiseksi 2D-laitteeksi niin ei tarvitse kyllä mitään muuta kuin tämmöisen. Ja avannon tietysti pitää olla puhas, että ei kärsi olla sohjoa tuossa häiriöä antamassa. Tai sitten varalaitteeksi esimerkiksi, niin on kyllä ihan varten otettava laite. Suosittelen.